Elinkautisvanki Haapoja. Miltä vapaus tuntui? Kyllä herra sen tietää, mutta vapanahan on parilla kuin linnas. Kuuletko kahleiden kalinaa? Tunnetko hyytävää huminaa? En tunne edes häpeää. Näetkö syntisi minussa? Olenko tahra julkisivussa? Tämä juna vie suorinta tietä helvettiin. Viettäkää kanssamme oikein hauskaa iltaa ja nauttikaa myös tarjoiluistamme. Alkumaljojen jälkeen siirrymme saliin Vaasan suurimpiin tanssiaisiin. On oltava jotakin muuta, jotain syvempää, jotain suurempaa. En odota taivaalta kuuta, mutta sydämelläin sen jo melkein näin. Olette siis kuvernööri Carl Gustaf Wreden tytär. Kyllä, Matilda Wrede. Teillä on hyvin erikoislaatuinen toive. Miksi paronitar Wrede on kiinnostunut vankiloista? Tiedättekö, että näissä suurimmissa vankiloissa ovat maan paatuneimmat rikolliset? He eivät ymmärrä hyvyydestä eivätkä pyhäkoulupuheesta mitään. Oletteko te se kuuluisa ison talon Antti? Kertokaapas vaan, mitä ootte meistä kuullut. Olette aikamoisia sankareita täällä päin. Siinäs kuulitte. Ison talon Antti ja Rannan Järvinen jutteli kaaren kesken. Ison talon Antti ja Rannan Järvinen jutteli kaaren kesken. Tapas sinä kauhavan rumavalles manni, niin minä naisen komian lesken. Tapas sinä kauhavan rumavalles manni, niin minä naisen komian lesken. Kyllä mä sitten arvaan. Matilda Wrede. Te koitatte tulla saarnaamahan mulle. Turhaa ajan haaskoota ja vaivan näköä. Menkää muitten työ. Tahdon sanoa nyt suoraan, että on aivan turha yrittää käännyttää mua. Mun sydämeni on pelkkää kiveä. Ja nyt se on kasvanut jo kovaksi kuin vuori. Mutta kiitos Jumalalle. Kivelle ei voi kylvää siemeniä, mutta vuorissa on aina halkeamia. Halkeamiin kertyy multaa, joissa siemen voi itää. Vuorilla voi kasvaa suuria puitakin. Nyt me etsimme sellaisen kohdan teidän sydämestänne.